No niin, kiitoksia ja heti alkuun, niin kuinka moni on harkinnut uuden auton ostoa seuraavan vuoden sisään? Hyvä. Kuinka moni on harkinnut, että seuraava auto, tapahtuu se sitten milloin tapahtuu, niin on jollakin tavalla sähköistetty tai täyssähköauto? Hyvä. Tästä oikeastaan aika pitkälle on myös kysymys tässä Vetterin listautumisessa. Eli ollaan monimerkkitalo, edustetaan, meillä on Suomen laajin merkkivalikoima, ja sitä kautta me tullaan olemaan myös uniikki listautuja Helsingin pörssiin, ja meidän tavoitteena on kasvaa valtakunnan suurimmaksi monimerkkitaloksi ja ennen kaikkea myös kannattavimmaksi toimijaksi, ja me tullaan siinä hyödyntämään digitalisaatiota ja data-analyytikkaa monellakin tapaa. Kuluttajakäyttäytyminen auton ostamisessa muuttuu, myös huollon osalta digitalisaatio on tulevaisuudessa ja jo nyt merkittävässä roolissa sen huollon varaamisen kautta, mutta myös auton ostotapahtuman myötä myös. Eli autoala tulee uudistumaan voimakkaasti tämän sähköistymisen myötä, mihin tuossa kysymyksellä vähän viittasin. Eli tämä tulee vaatiin investointeja jälleenmyyjäkentässä hyvin voimakkaasti, ja tulee myös niin sanottuja online-jakelutiemalleja, jossa valmistaja tulee investoimaan jälleenmyyjän showroomeihin niin, että se investointi tulee olemaan sen valmistajan. Ja silloin valmistaja tietysti miettii sitä, että kuinka monessa paikassa sitä heidän merkkiänsä tulevaisuudessa myydään. Ja tämä tulee aiheuttaa sen konsolidaatiotarpeen, missä me halutaan olla mukana, ja ollaan siinä jo aika pitkälle jo tuolla oltukin, josta kertoo se, että me edustetaan niin montaa merkkiä kuin me tällä hetkellä edustetaan, eli 13 myyntimerkkiä ja 23 huoltomerkkiä. Jos Vetteri, tämän päivän Vetteri numeroina, niin me viime vuoden liikevaihto oli 330 miljoonaa euroa, tehtiin käyttökatetta 8 miljoonaa, myytiin 10 000 autoa, joista noin 40% oli uusia ja 60% vaihtoautoja. Ja täytyy muistaa, että viime vuoden automarkkina Suomessa oli varsin alhainen, 98 500 autoa, ja tämän vuoden ennuste osittain johtuu komponenttipulasta, niin tulee jäämään noin 85 000 autoon, että jos ajatellaan, että meidän lähitulevaisuutta, niin meidän autokannan ikääntymisen kautta, niin meidän markkinalla on, mun näkemyksen mukaan on oikeastaan vain yksi tie, ja se on ylöspäin, ja jota tietysti tukee tämä autoalan sähköistyminen. Meillä on töissä yli 600 työntekijää, joista huollon parissa työskentelee yli 70%, eli huollon osuus on meillä poikkeuksellisen laaja autoalalla. Et jos ajatellaan, että aika monessa autoalan yrityksessä edustetaan yhtä, kahtaa, ehkä kolmea merkkiä, mutta meillä 23. Et valtakunnassa ei kovin montaa ole samankaltaista yritystä kuin me ollaan. Sen lisäksi meillä on vielä raskaan puolen myynti ja huolto. Meidän edustamien autojen markkinaosuus on tällä hetkellä meidän paikkakunnilla keskimäärin 38%. Se vähän vaihtelee kaupungettain. Se on 30–50% edustusmäärästä riippuen. Mutta me työskennellään 25 toimipisteessä ympäri Suomen, eli me ollaan jo täällä Etelä-Suomessa myös muutamien paikkakuntien osalta, ja kyllä meidän laajentumissuunnitelmat sitten tietysti tänne päin on. Eli meillä on kolme yhtiötä tässä Vetteri-konsernissa, eli Vetteri, joka edustaa uusia henkilöautoja, hyötyajoneuvoja, eli tarkemmin pakettiautoja,
näiden kaikkien vaihtoautoja, sitten niiden huoltovaraa, ja erityisesti me ollaan investoitu ja panostettu vauriokorjaamotoimintaan ja rakennettu isoja vauriokorjaamoja ja maalaamoja. Sen lisäksi meillä on Vetteri Poveri, eli raskaan puolen toimintaa edustaa Volvo-kuorma-autoja ja Renault-kuorma-autoja. Ja ollaan Kehä Kolmosen ulkopuolella Suomen suurin raskaan kaluston toimija. Sen lisäksi meillä on Mobila, joka on keskittynyt vaihtoautoihin, eli ostaa ja myy vaihtoautoja. Ja toki saa myös sitten niitä vaihtoautoja ostettua myös Vetteriltä, eli me ollaan yhtiönä omavaraisia vaihtoautotuotannon suhteen, että jos markkinoilla tulee pula vaihtoautoista, niin meillä niitä kyllä on riittänyt ja riittää. Eli noista kaikista uusista lähes jokaisesta tulee vaihtoauto, kun uusi laskutetaan. Me ollaan iäkäs yhtiö, me ollaan perinteinen yhtiö. Yhtiö on perustettu aikoinaan 1960, eli 62 vuotta vanha yritys ollaan. Ja tämä on ollut perheyhtiö tähän saakka, eli kolme perhettä on tämän matkan varrella omistanut. Ja ensimmäinen omistaja ja perustaja oli Leo Pietari Wetterstrand, ja hänen lempinimi oli Vetteri. Ja kun ihmiset puheissaan menivät Leo Pietarin tykö, niin ne meni Vetterille, ja siitä sitten nimi muuttui vuonna 1966 Vetteri Oy:ksi. Siellä sitten matkan varrella jotain yritysostoja on ollut Pohjois-Suomen autotalot, joka perustettiin aikoinaan Ford-liiketoimintaa varten. 2001 me eriytettiin kuorma-autotoiminta omaksi yhtiöksi, Vetteri Poveri, ja autotalo Mobila ostettiin 2009. No sitten mikä tämä meidän niin kuin monimerkkimaailma on meille aiheuttanut, niin kyllä se meille aika imartelevan kasvukäyrän on tuonut. Eli jos katsotaan meidän liikevaihtoa vuodesta 2003, se oli 129 miljoonaa euroa, ja nyt me ollaan lähes kolminkertaistettu se tuossa matkan varrella. Ja tämä on tullut tietysti lisäämällä näitä edustuksia. Esimerkiksi jos siellä huomataan vuosi 2009, jolloin autokauppa droppasi aika kovastikin, niin hankkimalla lisää myytävää me tuona vuonna taklattiin tuo liikevaihdon pudotus, ja siitä sitten eteenpäin jatkettu niin, että ollaan tuossa 330. Merkittävää tässä mun mielestä on myös se, että vuonna 2020, jolloin korona iski meihin kaikkiin todella kovaa, autotehtaat oli suljettuna ja henkilöstöä lomautettuna, niin me tehtiin 290 miljoonan liikevaihto, ja vielä heti seuraavan vuonna kasvatettiin sitä vielä yli 40 miljoonaa euroa automarkkinassa, joka oli alle 100 000 autoa. Niin tätä pidän kyllä kovana juttuna. No tuossa näkyy noi edustukset, eli me työskennellään maailman hienoimpien brändien kanssa ja edustetaan niitä. Ja tämä tekee meistä, niinku, me ei olla niin herkkiä erilaisille ongelmille, että jos jollakin merkillä on enempi toimitusvaikeuksia tai komponenttipulaa, niin joku merkki saa autoja, se tasaa meidän riskejä. Ja se on ollut varsinkin nyt korona-aikana ja puolijohdeongelma-aikana, niin kultaakin kalliimpaa meille. Noiden merkkien lisäksi meillä on sitten huolto tuossa alarivissä, kun näkyy, niin tästä kaikesta syntyy iso huoltovolyymi. Eli me myydään se uusi auto, on se kuorma-auto, henkilöauto, pakettiauto, me tarjotaan siihen ne varaosa- huolto- ja vauriokorjaamopalvelut, siinä tulee vaihtoautoliiketoimintaa. Eli tämä on aika kokonaisvaltaista tämä meidän liiketoiminta. Sitten kuinka tuo jakaantuu, suurin osa liikevaihdosta tulee henkilöautosta, reilu 220 miljoonaa, kuorma-autosta 30 miljoonaa, kuorma-autoilla meillä on yli 40% markkinaosuus, ja varaosista, varaosamyynti 45 miljoonaa euroa, ja korjaamo, joka on puhdasta työmyyntiä, niin yli 30 miljoonaa euroa.
Eli nämä on niin kuin poikkeuksellisen isossa roolissa meidän niin kuin tuloksenteko mielessä. Eli 75% meidän työntekijöistä työskentelee huollon parissa. Ja se niin kuin takaa meille hyvän kassavirran. Sitten on meillä vielä yksi huoltoasema tuolla Kuusamossa, jos joku sitä joskus Rukalle ohi ajanut, niin sieltä löytyy semmoinen. Mutta jos sitten mietitään Vetteriä vähän sijoituskohteena, niin meillä on se monimerkkitalon kattaus henkilöautosta raskaaseen puoleen. Sitten meillä on selkeä näyttö siitä, että me ollaan pystytty kasvamaan keskimäärin 8% per vuosi. Ja kyllä meidän strategia tulee tästä eteenpäin olemaan vauhdikkaampi. Eli kyllä meidän niin kuin kasvuhakuisuus lähtee myös siitä, että me tullaan tekemään toimialalla yritysostoja, koska se trendi näiden valmistajan kautta tulee selkeästi se olemaan. No sitten jos puhutaan niistä toimintamalleista, miksi se jälleenmyyjän verkosto muuttuu, niin on juuri se, että se valmistaja miettii sitä investointia, mutta se tarkoittaa myös sitä, että ne autovarastot, esittelyautot, halliautot, tulevaisuudessa ne on sen valmistajan, ei niinkään sen jälleenmyyjän, ja se taas vähentää sitä pääomasidonnaisuutta. Ja tämä on tietysti, mikä sijoittajan näkövinkkelistä on hyvä asia, mutta se on myös rahoittajan ja tuloksenteon kannalta hyvä asia. Eli ei ole riskiä siitä varastosta. Joskus, jos on isot varastot, sinne jää niitä autoja myymättä, niin niitä sitten lopussa vähän huonommalla katteella myydään, ja se vaikuttaa siihen kannattavuuteen. Mutta tämä kaikki jää jatkossa pois. No sitten digitalisaatio tulee olemaan tärkeässä roolissa. Se on jo. Kaikki valmistajat miettii erilaisia digitaalisia ostokanavia. Meillä on jo esimerkiksi vaihtoautopuolella, meillä on digimyyntiyksikkö, missä digimyyjä myy netissä asiakkaalle auton tapaamatta asiakasta tai näkemättä autoa lainkaan koko prosessin aikana. Ja se on selkeästi kasvava elementti. Meidän tavoite on selkeästi se, että me tullaan olemaan Suomen suurin ja kannattavin täyden palvelun monimerkkitalo. Ja tällaisia, meillä ei ole suoraa verrokkia pörssissä tällä hetkellä. Tämän lähin vastaava löytyy Ruotsista Piilia, mutta ilman kuorma-autoliiketoimintaa. Saksassa on jotain vastaavia. Mutta ei vastaavaa Suomessa, joka toimii näin laaja-alaisesti kuin Vetteri toimii. Me tavoitteena on olla autolan kannattavin toimija. Me haetaan niitä synergioita näiden yritysostojen kautta ja volyymin kautta. Ja meidän tavoitteena on maksaa 30% osinkoa nettotuloksesta. Ja me halutaan myös, ja meidän tahtotila on, että tästä osakkeesta tulee erittäin likvidi osake ja hyvin suosittu ja paljon omistajia. Koska autoala on siinä mielessä kiinnostava, että lähes jokainen on joko joskus ostanut auton, käyttänyt huollossa, antanut vaihtoauton. Eli tämä on aika tuttua liiketoimintaa kuluttajalle. Ja kyllä meillä on, tämä on ollut yrittäjävetoinen yhtiö koko Vetterin historian ajan ja pörssilistautumisen jälkeenkin tämä on hyvin yrittäjähenkinen, eli me tehdään tätä sydämestään tätä autokauppaa ja tämä on meille tärkeä juttu ja meillä ei ole niin sanotusti jotain muuta, joka tekisi meille sen tuloksen, että me on aina eletty autokaupasta ja kehitetty sen myötä ja se on meille se tärkein juttu. Eli niin jo mainittuna, eli nuo yritysostot ja orgaaninen kasvu on sillä se tie, millä me tullaan kasvamaan. No, henkilöitä, ketä täällä takana on, eli tämä listautuminen on tapahtumassa nyt joulukuun puolessa välissä, eli hallituksen puheenjohtajana toimii Markku Kankaala, ja hallituksen jäseniä on sitten hänen lisäksi Martti Haapala,
Mikael Malmsteen, Satu Mehtälä, Hannu Pärssinen ja Arne Simula. Anteeksi, jos mä otan pikkasen vielä takaisin, niin toimialaosaamista sieltä löytyy esimerkiksi toi allekirjoittaneen lisäksi, niin Hannu Pärssinen on entinen Oy Ford AB:n Suomen toimitusjohtaja, ja Mikael Malmsteen on ollut monissa autokaupan kansainvälisissä ja kansallisissa tehtävissä, eli Volvo Cars Finlandin toimitusjohtaja ja Venäjän Volvon toimitusjohtaja, viimeksi tehtaalla verkostojohtajana. Ja Satu Mehtälä on toiminut aikaisemmin, tai toimii edelleen Sopranon hallituksen puheenjohtajana. Eli me tullaan joulukuussa listautumisen jälkeen hyvin pian, niin me tullaan antaa numeraalinen tulosohjeistus sitten jo vuodelle 2004 ja 2024 vuoden loppuun saakka. Ja niin kuin totesin aikaisemmin, niin meidän tavoitteena on laaja omistuspohja ja likvidi osake. Kiitoksia. Onko kysymyksiä jotain, mitä tulee mieleen? Ellei, niin tutustukaa Vetterin tarinaan ja listautumiseen. Kiitoksia.